Helppo oli kysymys, mutta se vaati vähän nopeutta. Äijä on nopea. Muuallakin. Äiti olisi kyllä hoitaja ja tolleen, mutta se on vähän helemmän muuten. Mä koko ajan mietin silleen, että mä olisin potilaana ja saisit lääkärin kanssa leikkaamassa. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Juna ajoo Kyöstikallion yli. Haluatko miljonääriksi? 3. syyskuuta alkaen. 4.